Hermeksen päävalmentaja Upi Karhula. Nyt on tulossa vihdoin ja viimein kotiottelu ja jopa kaksi. Perjantaina on tulossa Hunters vastustajaksi 6:30 ja lauantaina vaasalainen Reddax 5:00 Kokkolan jäähallissa. Sitä on kauan, kun on pelattu Kokkolassa ja odotettu kotipeli varmasti. Joo, ainahan se yleensä on mukavampi kotona pelata ja nyt tosiaan tämä meidän alkukauden ohjelma on ollut aika erikoinen, että nyt on oltu 10 vieraissa ja vaan 4 kotona, että harvemmin näin on, mutta se oli nyt tämmöinen ohjelma meille ja tämän mukaan on menty ja tietenkin siinä on se hyvä puoli, että me on nyt saatu alle niitä paljon pussikilometrejä, että niitä ei tarvitse enää sitten niin paljon harrastaa tässä loppukauteen, että päästään tosiaan vihdoin ja viimein kotiaskiin, että ihan kiva taas. No 14 ottelua jo takana, sarjassa 5:ntenä, 4 pistettä vaan kärjestä, Jokipojat johtaa sarjaa. Oletko tyytyväinen tähän mennessä poikien otteisiin? Kyllä mä sanotaanko, että tämä on ihan ok tämä alku ollut, että kyllä me niinku, tietenkin jos joku olisi sanonut ennen sarjan alkua, että tässä ollaan tilanteessa, niin olisi varmaan ollut ihan tyytyväinen, mutta nyt sitten kun on noin pelejä nähty, niin kyllä me siellä vähän on turhaa pinnoja jätelty vielä tuonne matkan varrelle, mutta tietenkin erinäisistä syistä, että silleen toisaalta vähän harmittaa, että varmaan sijoitus nyt on niinku ihan ok, mutta kyllä se on vähän korpea tuolla taustalla kuitenkin, että parempaa olisi pitänyt vielä ehkä pystyä. No Hermes on tehnyt aika paljon maaleja, 64 tehtyä maalia ja päästetty ja 59. Mitä olet mieltä tuosta kenttätasapainosta tällä hetkellä teidän joukkueen suhteen? No siis onhan me liikaa päästetty, että eihän siitähän ei pääse mihinkään, että kyllä noilla maalimäärillä olisi pitänyt voittaa jo huomattavasti useampia otteluita, mutta tietenkin siihen on nyt moniakin syitä ja yksi iso syy on tietenkin toi maalivahtiruletti, mikä meillä on ollut sen jälkeen, kun Pesonen loukkaantui, niin meni vähän niin kuin sekavaksi ja se kyllä vaikutti monellakin tapaa sitten joukkueeseen, että toivottavasti nyt saataisiin rauhoittua, että toi Niemen Timppa on nyt mukana tässä ja sitten toi Pesonen onkin jo jäällä kanssa, että tästä se pikkuhiljaa sekin osasto kuntoutuu, niin mä uskon, että se auttaa meitä tässä asiassa. Onko sulla tietoa, kuka pelaa perjantaina lauantaina? Löytyykö jo joku valmis maalivahti? On, kyllä Niemi pelaa, että siitä me lähdetään. Pesonen saa nyt rauhassa vielä harjoitella ja tulla kuntoon, että katsotaan joskus parin viikon päästä sitten, mikä on tilanne. No mennään noihin otteluihin. Perjantaina Hunters on kuudentena sarjassa ja 2 pisteellä eroa, niin varmaan aika tiukka. Heilläkin on voitto takana ja alla ja tällä tavalla hyvä vireinen joukkue, nousija joukkue. Joo, ei ole hirveästi tietoa. Tämä coachi sieltä on silleen puoli tuttu, mutta muuten pelaajisto ei ole oikeastaan millään tavalla mulle tuttu. Että varmaan nyt pitää tuossa parille muulle tutulle coachille soitella ja vähän kysellä, että löytyisikö sieltä jotain vinkkejä. Mutta se mitä on vähän netistä noita videoita kaivannut, niin ihan semmoinen näyttäisi luisteluvoimainen porukka oleva ja kääntää nopeasti peliä. Että kyllähän se taas tietenkin tämä perinteinen, että jos me puolustetaan hyvin, niin kyllä mä uskon, että me ollaan nyt lähellä sitten voittoa tietenkin pelissä kuin pelissä. Ja sitten heti lauantaina vaasalaiset, jolla ei ole ollut mikään helppo. Alku oli helppo, ensimmäinen voitto, mutta sen jälkeen on ollut vaikeaa. Nyt on totta kai yksi voittokin alla HC-Satakunnasta, mutta on ollut vaikeaa vaasalaisilla alkukausi. On ollut joo, ja vähän ehkä lähtivät turhaa huutelemaan mestaruuksia ja mestistä ja kaikkea siihen alkuun, ennen kuin oli yhtään peliä pelattu. Että siellä on ihan hyviä jätkiä siellä kyllä on, ja mä luulisin tai uskoisin, että ne jossain vaiheessa sieltä vähän lähtee nousemaan, mutta toivottavasti nyt ei vielä lauantaina sitten ainakaan. Mutta varmaan siellä on semmoinen, sanotaanko, tietynlainen tuska päällä, ja kyllähän meidän tehtävä on sitten niin kuin jatkaa sitä tuskaa, eikä antaa yhtään niille sitä niin kuin hyvää fiilistä siitä omalla tekemisellä. Että ja sitten kuitenkin keskiviikkona jatketaan jo mennään Vaasaan, että on vähän tuonne back-to-back peli, vaikka sen muutama päivä onkin väliä, niin ihan mielenkiintoinen juttu. Teilläkin on ollut hetki aikaa nyt edellisestä pelistä. Se oli marraskuun ihan alkupuolella, pelattiin ihan sinne rankkareihin asti, silloin tuli ikävästi tappio, niin mitä olette tehneet nyt tässä, kun on ollut oikeastaan taukoa vähän? No mä olin nyt tässä viime viikon kokonaan pois täältä ja toi Uke veti maanantaista keskiviikkoon reeniä ja ne oli niinku kovia reenejä, että siellä luisteltiin ja että ne oli niinku fyysisesti oikein kovia.
jätkät oli kuulemma vetänyt ne oikein hyvin ja sitten oli 4 päivää ihan täyttä huilia. Kaikki pääsi käymään kotona ja ottaa niin kuin vähän happea ja etäisyyttäkin vähän kiekkoa ja kaikkea. Ja nyt maanantaina sitten jatkettiin ja tuntuu kyllä, että ihan hyvä on ilme jätkille. Ja tuli hyvään paikkaan tuo tauko senkin takia. Tietenkin ihan fyysisesti, henkisesti tekee hyvää aina välillä päästä vähän, mutta sitten taas niin kuin fysiikan puolelta, niin aika monella oli pientä vammaa, jollakin vähän isompaa. Ja pari viimeistä peliä, niin sanoinkin jätkille, että joko lyhyen piikki perseeseen ja pelataan silleen, tai sitten joka tapauksessa pelataan, että nyt ei jätetä pelejä kesken. Että hyvä teki, sai vähän paikat kuntoon ja tosiaan pääkin sai levätä sitten. Ja terveystilanne taitaa olla tällä hetkellä aika hyvä joukkueessa. No sen verran hyvä, että meillä on just 18 jätkää, kun saatiin yksi lainapelaaja tuli tuohon. Että kyllähän me niinku pienellä ringillä tässä ollaan liikenteessä. Et se on nyt semmoinen niinku pieni huolenaihe tietenkin koko ajan. Että yksikin tippuu jostain syystä, niin meillä ei ole enää täyskokoonpano edes kasassa. Mutta yleisö voi olla sellainen tuki ja turva kuitenkin, sitten kun on 2 kotipeliä, niin varmaan odottaa Kokkolan Hermes myöskin sitä yleisöä kannustamaan katsomaan. Joo, totta kai sitä odottaa ja tietenkin kun on pitkä aika viime pelistä, niin toivoisikin, että yleisö löytää sitten hallille, mutta tietenkin se toivehan olisi, että niitä kotipelejä ja vieraspelejä pelattaisiin silleen tasaisesti, se olisi aina yleisöllekin mukavampaa, mutta tämä nyt on tämä ohjelma, mikä on ja Ei se auta, mutta toivottavasti jaksaa ihmiset perjantai, lauantai tulla. Et tietenkin meidän tehtävä on perjantaina näyttää, että tänne kannattaa tulla. Että ihmiset innostuu, tulee sitten lauantainakin.